Oikein paljon tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Tänään meillä on kauan toivotut henkilöt vieraana, Salatut elämät-sarjasta tutut Vivi Wallström ja Olka Heikkala. Tervetuloa. Hei. Moi, kiitos. Kiitos paljon. Hei, mitä teillä kuuluu juuri tällä hetkellä? Missä te ootte ja miten teidän päivä on mennyt? No, hyvin. Tosi hyvää kuuluu, siis me ollaan studiolla. Joo, okay. Just tultiin kohtauksesta ja töissä ollaan oltu. Tosi hyvin menee, ei mitään ihmeitä. No niin, hyvä. Hei, mennään hieman ajassa taaksepäin ja muistellaan, että miten te päädyitte Salkkarit-sarjaan mukaan. Miten teidän tarina alkoi niin kuin omalta kohdaltaan, miten pääsitte tähän ohjelmaan mukaan? Joo, no mulla alkoi siis sillä tavalla, että mähän olen siis aina ollut tosi kiinnostunut näyttelemisestä pienestä lähtien. Ja sitten mä sain ajatuksen, että hei, mäpä laitan Salkkareihin viestiä, että haen avustajaksi kautta rooliin. Ja se, että mä kirjoitin siihen, että haen avustajaksi kautta rooliin, niin oli se minun tärppini, koska minua sitten pyydettiin koekuvauksiin, kun täältä oli just auennut violan rooli. Ja sitten mä kävin muutamissa eri koekuvauksissa ja täällä sitä nyt sitten ollaan. Että ihan perus koekuvausten kautta, mutta joo, silleen. No, mulla oli myös siis silleen, että mä oon aina niinku harrastanut silleen teatteria ja näyttelyä ja se on ollut aina niinku, iso unelma ja päästä niinku tekemään. Ja sitten mä olin just ollut siinä syksynä, kun olin ne koekuvauksilla talvena, niin sellaisessa teatteriprokkiksessa. Ja sitten mä sain kuulla, että ne haettiin niinku uuteen rooliin näyttelijää. Sitten mä olin silleen, että vois käydä niinku katsoa, että mitä siitä tulee. Ja sitten tuli rooli. Ja sitten se oli siis hauskaa, kun mä olin siellä castingissa, niin sitten mä olin silleen, että joo, että just oli tuollaisessa teatteriprokkiksessa, niin sitten mä en muista, kuka se oli se, kuka oli siinä castingissa, mutta kuitenkin se oli silleen, aijoo, että mä olin katsoa sitä viime viikolla tai jotain. Okei. Mutta siis koekuvausten kautta. Joo, all right. Hei, tunsitteko te toisenne ennen Salatut elämät -pestiä? Ei. Okei. Okay. Niin te tutustuitte sitten tietysti kuvauksen kautta, koska Mira ja Viola sitten kuitenkin teki paljon, tai tekeekin vieläkin paljon niin kuin yhteisiä kuvauksia. Milloin ensimmäistä kertaa te esiinnyitte niin kuin jotenkin telkkarissa tai jossain määrin, että oliko Salkkarit teille se ihan ensimmäinen vaihe, vai oletteko te ennen sitä jotain tehnyt? Sä oot ollut vauvana. No, mä oon siis mun ensimmäinen leffarooli, niin oli semmoinen elokuva kuin 10 riivirautaa, missä mä olin Baby Virtanen, mä olin okay. Siis 1-vuotias, vai olinko edes sitä, mutta siis olin vauva, ja sit mä oon ollut yhdessä semmosessa viihde-sketsiohjelmassa, jonka nimi oli Big Bang, niin siinä mulla oli semmoinen pikku sketsirooli, jonka nimi oli Hissaminsa, niin se oli mun silleen eka semmoinen vähän isompi juttu ennen Salkkareita, mutta kyllä tää on niinku silleen isoin, mitä on ikinä ollut, ja silleen kunnon rooli. Joo. Et joo. Mulla, no mä olin ollut avustajana joitain kertoja. Mä olin ollut siinä Tyhjiä-leffassa ja sitten Veljen vartijassa mä siellä. Okei. Okay. Olen joitain kertoja, mutta siis avustajana. Joo. Sitten mä olin tehnyt jotain pieniä mainoksia tai tollaisia. Että mä olin niin jonkun verran tehnyt kameran kanssa töitä, mutta en niin kuin läheskään silleen, että en mä kuitenkaan oikeastaan tiennyt, että miten niin ollaan niin kuin kuvauksissa. Niin. Tai silleen, miten kuvauksissa käyttäydytään. Joo. Tai niin kuin mitkä niin kuin kaikki silleen ohjeet ja kaikki, niin kuin, no kaikki mitä kuvauksessa tapahtuu. Miten homma pelittää niin sanotusti. Niin, on niin kuin isoin juttu, joo. Hei, mitä näytteleminen teille merkitsee? Apua. Tarinoiden kertomista ja sellaiseen, no siis tarinoiden kertomista. Musta se on niin kuin ihanaa silleen, esimerkiksi on ollut ihana kertoa Miran tarinaa, joka on ollut silleen, niin kuin, siinä on ollut niin paljon eri vaikeuksia ja silleen eri, niin kuin, siinä, niin kuin, tai se, että sen hahmo myöskin, niin kuin, se hahmo on niin kuin, kasvanut ja siihen on tullut lisää kerroksia niin kuin, ja kaikkea. Niin kuin, ja. Niin. No mulla on aika sama. Että just on ollut ihana elää tätä tarinaa. Ja niin kuin, mäkin olen vähän niin kuin, kasvanut Violan hahmon mukana. Että mä aloitin niin nuorena. Mä olin kuitenkin 14, kun mä tänne tulin. Niin mä oon niin kuin itsekin kasvanut siinä vähän niin kuin Violan rinnalla. Niin. Joo. Mutta siis tarinan kerron. Se on. Joo. Hei, kuvitellaan tilanne, että jos te ette olisi näyttelijän ammatissa, niin mitä te tekisitte? Tuo on hyvä kysymys, koska mä en siis rehellisesti, mä en tiedä. Siis mä oon jo ikinä kiinnostanut mikään muu näytteleminen. Niin. Mä en tiedä, mutta siis varmaan jotain media
media-alaan liittyvää tai TVC:n liittyvää. Jotain TV-alajuttuja. Joo. Varmaankin. Mä uskon, että mulla olisi ykkösenä silleen musa. Joo. Ja silleen, se on kyllä. Laulu. Että mä oon silleen laulanut aina ja tälleen, mutta sitten jossain vaiheessa teatteri otti niinku musta silleen otteen. Joo. Ja sitten se näyttää niinku tuntui silleen ykkösytöltä, mutta kyllä mulla edelleen on niinku tosi tärkeä silleen musiikki ja laulaminen. Niin se olisi varmaan. Mutta kyllä mua myös kiinnostaa silleen kaikki silleen radiojuontaminen ja juontaminen ja silleen jonkinnäköinen niinku luominen. Mm. Joo. Joo. Niin luovat alat on kyllä, kyllä. All right. Se on hyvä juttu. Salkkareissa Mira ja Viola on todella, todella pidetyt hahmot. Millaista palautetta te saatte faneilta? Ja mä veikkaan, että sitä tulee jonkun verran. No sitä ihan tulee kyllä. Sitä tulee kyllä paljon. Se on siis oikeasti pelkästään hyvää ja ihanaa ja positiivista. Oikeasti se on ihana lukea ihmisten tarinoita ja niinku kuunnella, kun ihmiset kehuu. Ja se on niinku, siis siitä tulee vaan niin semmoinen niinku jotenkin tosi epätodellinen olo. Että niin oikeasti, että vau, wow, että ihanaa. Että tulee niin semmoinen. Siis sydän vaan niinku kerta kaikkiaan hehkuu, kun niitä juttuja lukee. Ja siis jotenkin, siis se on vaan niinku, ja sitten varsinkin se, että meillä on niinku ulkomailla nyt silleen. Joo, se on niin. Paljon hullua. Se on oikeasti hullua. Niin se on sellainen, mitä ei niinku oikeasti tajua ollenkaan, että sitten on silleen, että niinku, anteeksi, että mitä, onko tämä niinku oikeasti niin silleen, että niinku on silleen suomalaisia faneja, jotka tekee tekstityksiä niinku YouTubessa vaikka jaksoihin, ja sitten niitä silleen tekstitetään vaikka espanjaksi. Joo. Niin se on niinku ihan. Ei sitä silleen pysty ymmärtämään. Ei niin, mutta se on ihanaa ja siis arvostan jokaikista. Niin, niin, niin. Se on upeata. Ei sitä vaan voi käsittää. Joo, ja sitten myös niin kun se niin, sille ihanaa sille saada viestejä, koska mekin kuitenkin sille meidän hahmot edustaa sille seksuaalivähemmistöjä. Niin se on aivan ihanaa sille saada sille sellaista palautetta, että vitsi, että teidän hahmot on niin kun vaikka saanut mut sille uskaltaa ole oma itteni. Niin, ja auttanut mua ja niinku kaikkea niin tällaista, se on kyllä. Koska silleen loppupeleissä, vaikka eletään niinku vuotta 2021, niin loppupeleissä sitä silleen vähemmistöjen niinku representaatio on aika pieni sille TV:ssä ja niin niinku sarjoissa. Niin, ja se on just nimenomaan niinku joka maassa, eri maissa on vähän niinku eri käytäntö sen suhteen, että jossain maassa se on vielä semmoinen niinku punainen musta asia niin sanotusti. Niin, niin, jep, niin todellakin. Tulee semmoista storya, niinku, että tota, täällä maassa on vähän tällaista ja valitettavasti niin poispäin, niin tota, se on aika hienoa, että tommone, tää teidän niinku työskentely on oikeasti herättänyt huomioon niinku ulkomaillakin ja positiivisessa suhteessa. Se on tosi hieno homma. Mm. Se niin on kyllä. Ja sitten se on musta ihanaa myöskin, että miten niinku sitä tarinaa kerrotaan, että se ei ole silleen wow, naispari, vaan se on vaan silleen, että ne vaan on silleen pariskunta. Niin. Ja se on silleen rakkaustarina siinä, missä kaikki muutkin niin kuin tarinat menee silleen kyllä yhteen, että sitä ei ole mitenkään silleen, tai jotenkin. Niin, se on silleen eritelty sieltä niin silleen. Joo. Koska sekin on tosi tärkeä niin kuin juttu siinä. Kyllä. Hei, miten te kuvailisitte teidän näyttelijäkemistriikkaa, kun te näyttelette kohtauksia yhdessä? Siis meillä on ihan sairaan hauskaa aina. Ja siis mutta se on ollut alusta asti, niin koska on. Mehän niin kuin, tosi nopeasti alettiin tekemään niin kuin, silleen, tosi paljon yhdessä töitä. Totta kai oli silleen, niin kuin, kaikkia muitakin nuoria, mutta silleen, kyllä mä oon niin ehdottomasti silleen, eniten tehnyt Vivinkaa töitä. Ja meillä heti klikkas. Joo, siis musta tuntuu, että niin kuin päivä päivältä vaan on hauskempaa. Ja silleen, kyllä niin kuin, Olkasta on tullut yksi mun läheisimpiä. Että se on niin kuin, siis on ihan upeata. Ja meillä niin on siis aina niin sairaan hauskaa. Niin on. Välillä ehkä vähän liiankin hauskaa. Mutta siis kyllä niin kuin. Ja sitten vaikka meillä on tosi hauskaa, niin kyllä meillä myös silleen, se silleen jotenkin, että me pystytään myös tosi hyvin silleen tsemppaan toisiamme niin tekemään vakavia kohtauksia ja silleen. Joo. Että joo. Se hyvin on toimii siis. Tehdä töitä yhdessä. Kyllä. Hei, tuossa puhuttiin vähän aikaa sitten, miten niin kuin, Vivi sanoi, että kun sä tulit niin nuorena sarjaan, niin sä oot vähän niin kuin kasvanut sen, sen roolin mukana. Niin kuinka paljon tämä näyttelemiä on muuttanut teitä ihmisenä? Kun te tosiaan tulitte niin kuin nuorena tähän, vieläkin tietysti olette nuori, mutta kun tähän kuuluu kuitenkin, Salkkarit oli suosittu, niin tietynlainen julkisuus kuuluu myös tähän, niin onko tämä jotenkin muuttanut teitä niin kuin ihmisenä? No ei se silleen niin kuin ehkä ihmisenä ole. Tai no okei, kyllä mä oon saanut ehkä kovemman kuoren niin kuin itselleni, että just silloin kun mä tulin, niin kyllähän silloin sitä vihakommenttia ja huonoa palautetta tuli, jonka mä toisaalta ymmärrän, koska mähän tulin valmiin hahmon
niin kuin kenkiin, että mua ennen näytteli. Joo. Just toi Anna-Lisa Violaa, niin kyllähän mä sain sitä huonoa palautetta, niin olen oppinut jotenkin sen silleen siedättämään toisesta korvasta sisään ja toisesta ulos, että mulla, niin kuin, mä en niin loukkaannut niin huonosta palautteesta. Ja en mä tiedä, jotenkin, niin, no kova kuori on ainakin tullut tämän myötä, mutta en mä niin kuin, osaa sanoa, että onko mä ihmisenä jotenkin silleen erityisemmin ehkä muuttunut. Joo. En niin. Niin, kyllä. Joo, mullakin on ehkä just se silleen, että no siis mä huomaan niin kuin nyt silleen, että okei, että mä oon niin kuin kehittynyt siinä, että miten mä otan vastaan palautetta tai miten, niin kuin, mitä mä ajattelen siitä niin kuin julkisuuden tuomasta niin kuin kaikista puolista silleen, että alussa oli myös mulla silleen, ja tosi paljon sen aikana, kun oli se, niin kuin, että Mira kiusasi niin kuin tosi paljon Violaa, niin sen aikana mulle tuli niin kuin tosi paljon silleen inhottavia niin kuin kommentteja. Mikä siis osittain on myös sitä, että sitten osa katsojista ei ymmärrä, että se on niinku sille näyttelyä, että mä en ole Mira, vaan niinku, niin silloin tuntui sille välillä siltä, että niinku jotenkin tuli tosi paljon niinku ilkeä sille haukkumista, niin sit huomasi, että alkoi niinku selata paljon jotain jodelia tai sille jotain niinku tollaista, ja sit otti niinku itseään sille, että ei, että mä oon niinku ihan surkea ja sille niin, mut niinku kyllä nykyään sille osaa sen handlata, ja ehkä silleen on niinku, no ei se julkisuus vieläkään mun mielestä tunnu sille normaalilta, tai silleen, niin, että kyllä mä joka kerta aina yllätyn, kun joku tunnistaa. Tai haluaa ottaa kuvan, mä olen, ai minä? Ah, okei, okay, joo. Joo. Niin silleen se ei tunnu niinku vielä, tai siis ei ole todellakaan tuntunut siltä, että perus, että jotenkin, niin, vaan sille, että kyllä se aina yllättyy, mut sitten ehkä niin kuin, on silleen, että ei niin kuin, halua vaikka hirveästi sekoilla niin kuin, silleen, överistimissä, vaikka ei sitä nyt silleen välttämättä tekisikään, mutta niin kuin, silleen, että osaa ottaa sen huomioon, mutta ei sitä aina niin kuin, edes muista, että se on olemassa. Ei se kyllä ainakaan mua ihmisenä ole muistanut. Ja tosiaan niin kuin, salkkarilla on niin kuin, todella uskollisia ja suuri se fanilauma, mikä on. Niin, tuleeko välillä niin kuin, semmoinen tunne, että kun ne jotkut fanit tietää kautta tuntee teidän roolihahmon, niin ne luulee myös tuntevansa teidät. Niin kuin. Joo, kyllä. Joo, ja tosi paljon tulee niin kuin just esimerkiksi kyselyitä, että oot sä niin kuin samanlainen kuin Viola, ja että et teet sä noin tolleen, oot sä sitä ja oot sä tätä, ja niin kuin, kyllä tosi monet sekoittaa sen niin kuin todellisuuden tämän sarjan kanssa. Ja kyllä, joo, kyllä todella moni kans kelaa tuntevansa, kun katsoo sarjaa, että tuntee niin kuin mut Vivinä, vaikka niin, Vivi ja Viola on kaksi aivan eri ihmistä. Niin, mutta kyllä mä muistan, siis mä just viime viikolla tyyli puhuttiin tästä, että mä muistan, että kun mä aloitin salkkareissa ja mä näin Teemun, siis Aaron näyttelijän, ekaa kertaa, niin koska mä olin aina vaan nähnyt sen siinä ilkeän Aarona, niin kyllä mä tulin tänne, mä olin vaan mulla oli sama juttu. Että kyllä se on ihan silleen kyllä ymmärrettävää. Niin. Joo. Hei, onko teillä jotain unelmia vielä, mitä te haluatte toteuttaa, liittyen esimerkiksi näyttelijäammattiin? Mä haluan opiskella. Joo, mäkin haluaisin päästä opiskelemaan teatterialaa ja kameranäyttelmistä ja kaikkea mahdollista. Ja oishan se ihana saada jotain isoja megaleffarooleja ja päästä jonnekin kaupungin teatteriin vetämään jotain upeata showta, mutta joo, onhan niitä unelmia. Niin. Ja unelmia pitää olla. Niin, totta kai. Se on juuri näin. Joo. Hei, otetaan tähän loppuun vielä teidän terveiset kaikille Mira- ja Viola-faneille ja Salkkarit-faneille ylipäätänsäkin. Ihan super paljon terveisiä ja pusuja ja haleja ja voiko sanoa joulunodotusta. Niin. Kiitos, kun jaksatte katsoa ja tukea meitä ja olla niin ihania ja kannustavia. Ja ihana, kun laitettiin viestiä. Se on ihanaa. Juuri olette näin parhaita kaikki. Hei, Vivi ja Olga, kiitos todella paljon ajastani ja siitä, että te tulitte mun vieraaksi. Kiitos paljon, kiitos sinulle. Tämä oli oikeasti superkivaa. Kaikkea hyvää teille, pysykää terveenä ja pitäkää hauskaa töissä. Kiitos, kiitos samoin. No niin, se on morjens. Bye bye. Joo ja niin, taakse verho.